että nyt meillä on sitten kaikki pelissä. 200 nyt kaasut, 1050 hevosvoimaa. Ja nyt on sitten otettu kaikki irti, mikä tästä laitteesta lähtee. Onko tää se? Niin joo. Tai en minä tiedä, mutta... Kovaa muuta. On se virviä peli. No vielä parempi. 138,25 oli vauhtia ja aikaa oli... Oot sä aina 5,6. Oot sä aina Ja nyt sitten vielä seuraavana vuonna on lisistä. Sai jos pikkuskidiäkin. Matkaa, niin kyllä se Lynchille se rana vedetään läpi. Se on pantu vaan transporterin kylti. Lähettäkää liikkeelle. Mulla on paljon parempaa kuvattavaa. Mitä siellä on kyyssä? Siellä on se lynksi. Se kelkka on siellä. On pakko päästä. Se on se lynksi siellä kyyssä. 53. 3,79 oltiin Volkswagen Transporterilla sitten liikkeelle. Yhdeltä tuo päästiin